vasen täys 100. Vasen 3, lyhyt oikee helppo plus 4. Vasen helppo plus pikkunyppy 120. Suorapassa oikee täys 100. Huomio pikkunyppy 2, pitkä oikee helppo miinus kirraa lopussa vaan 2 sisällä 3, lyhyt vasen täys 100. Vasen helppo plus kirraa aidalta vasen eri. Jatkuu talolla vasen täys 8. Nyppy laatikolla pirun pitkä oikee eri 7. Vasen helppo plus menee 200. Helppo plus menee 200. Liian tiukka. Joo. Suorapäässä huomio oikee helppo miinus 9 risteys vasen hidas ahdas ennen metsää. Toistan 9 risteys vasen hidas ahdas ennen metsää. 4. Oikee helppo pidä ja pitkä vasen täys miinus 150. Pikkunyppy vasen täys miinus oikeelle 8. Ja huomio oikee helppo miinus 3 vasen eri pidä ja ennakolla oikee K. Toista vasen eri pidä ja ennakolla oikee K. 2 vasen K ja risteys oikee hidas. Vasen K ja risteys oikee hidas takapikki. 5 pikkasen siisti. Oikee täys ja vasen täys 100. Joo, liuka. Suorapäässä lyhyt oikee täys 200. Ja pitkä suorapäässä risteys oikein nopea plus isolle tielle hämää jatkuu suoraan. Jätössä tilaa 8. Vasen täys 9. Pitkä oikein helppo plus nyppy ja vasen täys. Huomio 9. Eli nyppy ja vasen täys. Huomio 9. Pitkä oikee 2 merkiltä risteys vasen nopea miinus. Ja silta. Ei vielä. 8. Nyppy vasen laita 2 risteys oikein nopea malta 2. Vasen nopea plus. Ja lyhyt oikee täys. 120 metsän laidassa oikee nopea plus 6. Vasen helppo miinus pidä 3. Oikee eri ja huomio vasen 2 oikee K silmille. Huomio vasen 2 oikee K silmille. Ja vasen helppo miinus 9. Vasen eri 7. Vasen täys miinus 9. Vasen K. Toistan 9 vasen K 7. Alkuloiva vasen helppo miinus pidä 2. Kopilta pitkä oikee K kapee. 7. Lyhyt vasen täys 6. Ja pisteellä lyhyt oikee eri 120. Oikee täys 140. Merkiltä lyhyt vasen helppo älä 7. Lyhyt vasen täys miinus kapee tarkasti. Vetoja. Eläinä. Miten se tolleen lähti? En tii. Eläinä joskus kiinni. Nouse. 120. Pitkä vasen helppo 6. Oikee eri tilaa 3. Toistan oikee eri tilaa 3. Ja nyt vittu keskity. Oikee K taakse 2. Pitkä vasen nopea aukee sisältä 6. Oikee täys nyppy 4. Vasen täys miinus 3. Oikee helppo plus ja vasen täys nyppy 8. Suorapäässä pitkä oikee täys yli tarkasti 6. Vasen täys miinus. Ja huomio 200 ennen latoa vasen nopea miinus. Ennen latoa vasen nopea miinus. 250. Suorapäässä huomio. Oikee täys 4, vasemmalle 6, oikee hidas. Toistan. Oikee täys 4. Vasemmalle 6, oikee hidas. 300. Suorapäässä oikee täys näkee 100. Muista jarrut huomio. Metsän laidassa pitkä vasen nopea plus. Toista metsän laidassa pitkä vasen nopea plus.
Jatkuu merkiltä vasen K. Ja oikee helppo mene 8. Pikkunyppy vasen laita oikealle 120. Suorapäässä oikee helppo miinus tarkasti 650. Sori, 6500. Talolla pikkunyppy oikee helppo plus yli tarkasti 200. Toistan, pikkunyppy oikee helppo plus yli tarkasti 200. Suorapäässä risteys oikein nopea plus 6. Sori. Lyhyt oikee 3, vasen eri sisästä 7. Vasen täys 120. Suorapäässä pitkä vasen täys miinus 150. Oikee helppo plus 100. Täys miinus. Ja helppo plus 100. Huomio, suorapäässä lyhyt oikee täys 8 ja laatikolla oikee eri. Punaisella laatikolla oikee eri. 8. Lyhyt vasen täys miinus 100 ja kolmiolla risteys vasen hidas asfaltille. Kolmiolla risteys vasen hidas asfaltille. 100. 11,6 maaliin. Pitkä oikein helppo, kirraa vähän lopussa, ehkä liukas, rytky. 150. Kirraa vähän lopussa, ehkä liukas. Suorapäässä vasen helppo, kirraa helppo miinukseksi yli. Toistan helppo miinukseksi yli. 6. Oikein helppo miinus 7. Lyhyt oikein helppo yli 600. Lato oikealla pikkunyppy 200. Ja suorapäässä ennakolla huomio. Lyhyt oikea täys 9. Risteys vasen hidas soralle. Toistan ennakolla lyhyt oikea täys 9. Risteys vasen hidas soralle. Oikealle 2 vasen eri sisästä ja oikee K kapea. Toistan eri sisästä ja oikee K kapea. 4. Vasen eri pidä ja lyhyt oikee eri kulmalla 2. Vasen K sisältä. Toistan vasen K sisältä ja oikee nopea plus 100. Suorapäässä vasen nopea plus 5. Toistan vasen nopea plus 5. Vasen eri pidä ja oikee helppo 4. Huomio ennen taloa vasen nopea 3. Ennen taloa vasen nopea 3. Vasen hidas ahdas. Toistan hidas ahdas 4. Ennakolla oikee täys 8. Risteys oikee nopea miinus kapea. Toistan oikee nopea miinus kapea 8. Vasen täys 6. Oikee helppo plus tarkasti. Vasemmalle 100. Ja risteys oikee nopea. Toistan risteys oikee nopea 3. Vasen eri 2. Vasen helppo miinus vähän sumppuun 5. Oikee täys pidä ja vasen täys miinus sisältä. Huomio 8 vasen nopea plus. Ja pitkä oikee täys 7. Loista! Pitkä oikee täys 7, oikee helppo plus 150. Risteys oikee nopea kapea. Toistan risteys oikee nopea kapea 350. 7,7 maali. Pikkunyppy 100 ja huomio vasen helppo pidä 4 oikee nopea. Helppo pidä 4 oikee nopea 3. Vasen nopea 9. Ja huomio vasemmalle 8 oikee nopea. Vasemmalle 8 oikee nopea 7. Malta vähän. Vasen täys 9. Ja suorapäässä vasen K vähän sisältä 8. Toista vasen K vähän sisältä 8. Lyhyt vasen täys miinus 100. Ja laatikolla vasen K pidä. Ja oikee eri kapea taakse 4. Oikee täys ja vasen täys 200. Suorapäässä huomio, oikee helppo miinus 3, vasen K. Helppo miinus 3, vasen K. Ja liukasta 5, oikee nopea miinus. Toistan 5, oikee nopea miinus 5.
Vasen nopea miinus 3. Lyhyt vasen täys 100 ja sähköpisteellä lyhyt vasen täys 7. Eli pisteellä lyhyt vasen täys 7. Huomio vasen täys miinus ja oikealle 3 vasen nopea. Oikealle 3 vasen nopea ja sisältä 200. Suoran päässä risteys oikein nopea miinus ilman merkkejä sisältä. Toistan oikein nopea miinus sisältä. Paali ulkona. 200 nypyille suoraksi. Ja huomio. Nyppy oikein laita 2 vasen nopea. Toistan nyppy oikein laita 2 vasen nopea. 3. Oikein helppo miinus. Toistan helppo miinus 150. Pylvällä alkuloiva oikee K pidä ja ennakolla vasen K vähän sumppuun. Eli alkuloiva oikee K pidä ja ennakolla vasen K vähän sumppuun. 3. Risteys pitkä vasen nopea miinus kirraa muuntajalta malta 100. Kirraa muuntajalta malta 100. Oikein helppo miinus 400. Toistan oikein helppo miinus 400. Huomio, vasen helppo miinus yli kirraa tarkasti, ei saa keventää. Toistan vasen helppo miinus yli kirraa, tarkasti ei saa keventää 700. Ja huomio, muista jarrut metsänlaidassa oikein eri. Toistan metsänlaidassa oikein eri. Maali. Vajakilsa. Ja vasen täys miinus 2. Oikein helppo miinus kirraa eriks. Toistan helppo miinus kirraa eriks 3. Pikkunyppy ja oikein eri yli. Toistan pikkunyppy oikein eri yli 7. Vasen täys 200. Viimeinen sivu. Suora päässä vasen helppo miinus 7. Vasen helppo miinus tiukempi. Eli jälkimmäinen tiukempi 8. Oikein helppo 150. Ja pino oikeella 150. Suora päässä oikee K. Oikee K 120. Lyhyt oikee helppo jatkuu. Oikee täys liukas vasemmalle 9. Ja suora päässä vasen helppo miinus 150. Oikee helppo miinus pidä 3 vasen nopea. Oikee helppo miinus pidä 3 vasen nopea. 6. Vasen K sisältä pidä. K sisältä pidä 5. Oikein hidas. Oikein hidas. 150 tullaan maaliin. Maali ennakolla vasen täys 100. Maali linjalla vasen helppo miinus sisältä 120. Toistan vasen helppo miinus sisältä 120.